Tervetuloa katsomaan Järvenpään seurakunnan vuoden 2026 pääsiäisnäytelmää. Minäkin olin siellä. Näytelmä on käsikirjoittanut ja ohjannut ansiokkaasti Tytti Järppinen. Ja muistakaa, että näytelmän aikana ei saa kuvata, mutta sen loputtua saa sitten ottaa valokuvia. Nauttikaa esityksestä ja kiitos, että tekin olette täällä. Minähän sanoin, että en tunne sitä miestä. Simon, mitä siellä tapahtui? Kuunnellaan. En saa enää selvää. Minusta siellä tapellaan. Kuulitko mitä ne sanovat? En. Missä sitten voit mukaan tietyn tappelut? En todellakaan ole hänen opetuslapsensa. Kukko. Mitä sinä itket? No silloin on koko hätä. Hei, onko kaikki kunnossa? Mitä? Mut sinä itket? Niin, että onko jotain vikana? Minä? Minä olen vikana. Minä olen virheellinen. Oikein pettymysten pettymys. Täysin epäonnistunut mies. Miksi? Minä vannoin, että olen hänen puolellaan. Mutta en ollut. Minä kielsin hänet. En pitänyt lupaustani, vaan kielsin hänet. Kielsin hänet 3 kertaa ja sitten lauloi hukko. Me kuulimme sen. Pelkäätkö sinä sitä? Mitä? Sitä kukkoa, niin sinä itket kun se lauloi. Ei. Minä itkin sitä, että petin Jeesuksen. Lupasin olla aina hänen tukenaan, mutta heti kun tilanne kävi tiukemmaksi, niin minä kielsin tuntemani hänet. Ja sitten lauloi kukko juuri niin kuin Jeesus oli ennustanut. Tunnetko sinä Jeesuksen? Sen, joka teki ihmeitä. Tunnen. Olen hänen opetuslapsensa Pietari. Mistä se kukko tiesi, milloin se piti laulaa? Sharon! Unohda se kukko! En minä osaa tätä lapsille selittää. Menkää kotiin siitä. Lasten kaltaisten on Jumalan valtakunta. Niin Jeesus sanoi, kun äiti vei meidät hänen luoksen. Etkö sinäkin ollut siellä? Olkaa lasten kaltaisia. Joo, mutta ette te kuitenkaan voi ymmärtää tätä kaikkea, mitä nyt tapahtuu. Se on vaikea meidän aikuisillekin. Mutta se, mitä me ymmärrämme, riittää. Älä huoli. Jeesus yllätti, kun huoli meidät hänen luoksen. Ehkä hän yllättää vielä sinutkin. Minulla on nälkä. Hyvä on, Sharon. Mennään kotiin. Hei palveluslapsi! Ai sinä tunnet minut vapahtaja ja tiedät lääkkeen kaikkiin haavoihin. Jos luoksesi en pääse voittajana, saan tappioni tuoda kuitenkin. Jos en voi suoraan Isän syliin juosta ja uskon varmuudesta riemuita, saan ahdistuksen yössä sinun luottaa ja ääneen huutaa, Herra
armahda. Jos en voi katsettani sinun nostaa ja lapsen lailla jäädä turvisi, saan katumuksen tuskan alta pyytää. Nyt minun on tarvittu vapahtajani. Vain sinä tunnet minut, vapahtaja, ja tiedät lääkkeen kaikkiin haavoihin. Jos luoksesi en pääse voittajana, saa tappioni tuoda kuitenkin. Joskus mietin, että miksi aina minä? Deborah ripustaa tyyli. Deborah käy torilla. Deborah leivon leipää. Tekeekö täällä kukaan muu mitään kuin minä? Deborah, rakas, minuakin harmittaa, että olet jo pitkään joutunut tekemään paljon minun kauaksi. Mutta tiedäthän sinä, mistä se on? Isän kuolema vaikutti meidän kaikkien elämään. Minulla on ikävä isää. Niin, minullakin. Meillä kaikilla on. Kumpa näkisi isän vielä joskus? Tiedän. Äiti, olet rakas. Samoin. Mutta kyllä minua silti harmittaa, ettei joudu huomenna mennä hakemaan niitä appelsiineja. Olisin paljon mieluummin ollut kavereiden kanssa. Tekevät tässä muutkin osansa. Lea mummo leippoleipää ja Natanael en käy hakemassa lampaa. Entäs Sarona Simon? Oi, Deborah, en haluaisi, että sinussa kasvaa katkeruutta. Se myrkyttää niin helposti mieleen. Hei, katsokaa, mitä ne ikatteja löydettiin tuolta pihalta. Siellä ne kurkkivat aidanraossa. Niin syyllisen näköisinä, kun olisivat pahan teossa olleet. Ei me mitään. Me vaan leikittiin siellä aidan luonne. Ja sit oli jotain mekkalaa. Kukko kiekui ja mies sitki. Sä yritit sanoa, että me leikittiin siellä vanhan aidan luona, kun on meidän tormattan vaaralla. Olitteko te sen aidan luona? Onko teillä lupa mennä niin kauas? Ei ole, Olemme olleet siellä ennenkin. mutta ette ilman aikuista. Sen aidan takaa kuului ensiksi kamala huutoa, sitten kuului kukkon kirkisu ja juoksi Pietari, kun oli tuossa suullinen. Pietari, se on Jeesuksen opetuslapsi. Ja se itki? Joo, tosi paljon. Olitteko te siellä ilman aikuisten valvontaa? Se voi olla vaarallista. Pietari tuli, oliko Jeesus vihainen, kun hän ei ollut enää siinä, hän vieti yli papin talon. Mitähän se tarkoittaa? Simon, nyt saavat tarinat riittää. Hyvä, että olette kunnossa, mutta luvatkaa, että ette enää mene niin kauas kotoa ilman apua. Näin pääsiäisen aikaan on niin kamalan paljon väkeä liikkeellä. Ja pienimmät voivat helposti jäädä väkijoukon jalkoihin. En halua, että mun tippuisi Niin. Jos te vielä menette ja karvaatte, niin minähän tulen ja... Mitä teitä? Ei kutitusta, ei ainakaan kaivelusta. Sanon ja nimenomaan ja kaivamasta. Ei kaivelusta. No niin. Tulkahan sitten pöytä. Sopi mulle. Varuvaranai, eno henumalle, ele haulan, asetnatu, perisuotaan, ivanu, laji, terveysavan.
Herodes. Pilatus. Lähetit sitten hänet takaisin luokseni. Niin tein. Mutta Jeesus on kotoisin sinun hallintoalueeltasi. Niin. Hänen tuomitsemisensa olisi kuulunut sinulle. Olen pahoillani. Tämä kaikki tuntuu niin väärältä. Olisin halunnut nähdä, mihin hän todella pystyy. Olisin halunnut kuulla häntä ja nähdä jonkin ihmeen. Mutta kansa ei antanut minulle mahdollisuutta. He huutelivat kovaäänisiä syytöksiä Jeesusta vastaan. Minulla ei ollut mahdollisuutta kunnon keskustelun hänen kanssaan, joten en keksinyt mitään muutakaan kuin lähettää hänet takaisin sinun luoksesi. Tämä ei mennyt niin kuin minä halusin. Sinäkin, Herodekseni. Minäkin. Koskaan nyt kansaa sellaisen kiihkon vallassa. Se oli pelottavaa. Minä en ole missään kiltimiehen maineessa, ja silti he uskalsivat huutaa minulle. He olivat raivoissaan. Tunnen, että me molemmat likaisimme kätemme hänen verensä, kun emme uskaltaneet nousta kansan tahtoa vastaan. Monta päätä olen vaatinut vadille elämäni aikana, tuntematta minkäänlaisia tunnontuskia. Mutta nyt huomaan, ettei sydämeni olekaan kokonaan kiveä. Minullekin valittavat sekä omatunto että vaimoni. Tähänkö ollaan tultu? Tässä me, kaksi suurta hallitsijaa, avaamme toisillemme pahaa oloamme. Olemmeko me kerrankin samaa mieltä jostakin? Minä en löytänyt hänestä mitään vikaa. En minäkään. Silti me annoimme tuomita hänet kuolemaan. Olemme molemmat yhtä syyllisiä. Sen viattoman miehen veri teki meistä ystäviä. Minä haluan nähdä, mitä siellä tapahtuu. Katsotko minun koivuani sillä aikaa? Miksi minä tänne jäisin? Minäkin haluan nähdä. Oliko se todella Jeesus? Siitä ei ole epäilystäkään. Jeesus Nasarettilainen. Kysyn miksi? Miksi Jeesus vietäisiin ristiinnaulittavaksi? Ostaisin 2 kiloa appelsiineja. Katso sinä sitä tai et, minä menen. En jää tähän. Minäkin haluan nähdä. Sen kun otat siitä appelsiineja, me lähdetään nyt Kolkatalle. Kolkatalle? Niin, Jeesus kulki tästä äsken ohi kantaen ristin poikkipuuta. Minä en ensin uskonut silmiäni, mutta muut vakuuttivat, että se oli Jeesus. Huhu kertoo, että hänet tänä aamuna tuomittiin kuolemaan. Kysyn vielä miksi. Olen kuullut vain hänen hyvistä teoistaan. Sitä sinun pitää kysyä fariseuksilta. Ja Pilatukselta. Hänhän teki viimeisen päätöksen, mutta minä menen nyt. Minä tulen kanssanne. Minäkin. Ota sinä vain noita appelsiineja ja mene kotisi. Kolkata ei ole lasten paikka. Missä sitä on taas oltu? Myöhässä. Väkeä on niin paljon liikkeelle. Suuremman summan heittänyt saa sen keskimmäisen rikollisen vaatteen. No tämähän sopisi. Älä unelmoi. Heitä ensin. Katoppa. Katoppa.
että tämä ei toistu. Kyllä, herra sadanpäämies! Tavoite saavutettu. Siellä se pilkkaa ja nyt roikkuu ristillä muiden pahantekijöiden kanssa. Vihdoinkin ne höpinät siitä, että Jeesus olisi Jumalan poika, saadaan loppumaan. Mutta entä jos hänen seuraajansa tahtovat jatkaa tätä toimintaa, vaikka hän nyt on pois pelistä? Minä luulen, että jokainen menee omille tahoilleen, sillä pelkäävät oman henkensä puolesta. Toivottavasti olet oikeassa, se kyllä helpottaa meitä aika tavalla. Anteeksi, yritin vain nähdä. Näytät kovin nuorelta, ei tämä sovi sinun silmillesi. Anteeksi. Kaikenlaisia ihmisiä se tuo mies ehtikin eläessään houkutella mukaansa ja vietellä. Tiesitkö, että hänen opetuslapsensa eivät olleet mitään kirjanoppineita, vaan ihan tavallisia työläisiä, kalastajia ja sen sellaisia? Niin. Ja hän kutsui tykönsä myös lapsia. Puhumattakaan siitä, että hän antoi syntisen naisen pestä jalkansa. Mutta onneksi nyt saimme tehtyä tälle lopun naulitsemalla hänet ristille. Minun lapseni! Mistä tämä pimeys tuli? Se tietää myrskyä. Juurihan se aurinko paistoi kirkkaalta taivaalta. Kuka tuo mies on? Tämä on minun syytäni. Ei, tämä ei voi olla totta. Voi lapsonen, sinä tulit kumminkin tänne. Minähän sanoin, että Golgata ei ole mukava paikka. Anteeksi, minä vain halusin nähdä, mitä Jeesukselle tapahtuu. Minä olin paikalla, kun hän otti lapsia syliinsä. Minä todella pidän hänestä. Tämä kaikki. En ymmärrä. Kyllä me vielä jonakin päivänä ymmärrämme tämän kaiken. Katson ihmettä rakkauden, kanssa tuomitun ryövärin. Hänen turvaudun minäkin. Tahdon muistaa, mikä perjantai, anteeksi syntini minäkin sain. Tahdon muistaa, pitkä perjantai,
Sotilaat, ottakaa ruumiit alas. Kyllä, herra sadanpäämies. Poistukaa. Anteeksi, herra sadanpäämies, mutta minne vielä menee? Ai niin. Keskimmäisen ruumiin on Pilatus luvannut Joosef Arimatialaiselle. Miksi Joosef Arimatialainen haluaa sen? Voidakseen haudata sen kallioluolaan. Siis sen rikollisen ruumiin? Tai ainakin rikollisena tuomitun. Entä ne 2 muuta? Ne voitte heittää tuonne kukkulan takana olevaan joukkohautaan. Kuka tuo keskimmäinen mies oikein oli? Hänen kohdallaan kaikki on jotenkin erilaista kuin yleensä. No, olisikohan voinut olla Jumalan poika, niin kuin hänestä huhuttiin. Sotilaat, poistukaa! Kyllä, herra sadanpäämies! Totisesti, hän oli Jumalan poika. Mutta saako kuka vain sanoa niin? Saanko minä sanoa niin? Minä en luota sen tapaamista ikinä. Se kuinka hyvin hän kohteli lapsia. Tiesitkö, että Saron ja Simonkin muistelee sitä tapaamista yhä? En tiedä. Mutta minä kuulin aivan sattumalta eilen, kun lapset puhuivat sitä naapurin vanhalle Martalle. Se tapaaminen oli tehnyt heihin aivan lähtemättömän vaikutuksen. Niin minuunkin. Mutta nyt hän on kuollut. Niin kuin isäkin. Voi lapsi rakkaa. Kuule tyttönen, mitä me voidaan tästä puhuneet? On tietenkin surullista, että isäsi ei ole enää täällä. Mutta minä muistan, että isältä haluaisi sinun iloitsevan tästä elämästä. Ja muistelevan, että kaikkia kalliita ihania asioita, joilla sait vielä hänen kanssaan kokea.
Niin Jeesuskin varmasti toivoisi. Muistan Jeesuksesta ainakin sen, että hän paransi sairaita ja herätti jopa kuolleita. Yksi niistä oli naapurin Martan veli Lasarus. Mitä sinä, Deborah, haluaisit Jeesuksesta muistaa? Hän oli ystävällinen niillekin, joita yleensä väheksytään. Ja tulen varmasti aina muistamaan Jeesuksen opetuslasten ilme, kun Jeesus oli olkaa lasten kaltaisen. Kyllä. Siinä raavat niin, että he menivät hetkeksi aivan hiljaisesti. Niin vielä minä tulin paikalle, kun Jeesus ruokivat 5 leivällä ja 2 kalalla tuhansia ihmisiä. Mitä ihme? Mitä? Se todellakin oli. Se oli ihme. Jeesus siunasi kalat ja leivän ja antoi ne opetuslapsille, jotka jakavat nälkäiselle kansalle. Mutta niitä vaan riitti ja lopulta ei ruokaa ylikin. Mummi, onko sinulla jotain muistoa Jeesuksesta? Minä en koskaan tavannut Jeesusta, mutta minun ystäväni parani, kun Jeesus kosketti häntä. Ja tietysti Martan Lasarus-veli. En ollut uskoa silmiäni, kun Lasarus käveli minua pihalla vastaan. Jeesus on tainnut jättää jäljen aika monen ihmisen elämään. Olkaa rohkeat, älkää vaippuko epätoivoon. Niin hän sanoi, niin Jeesus sanoi, ja minä olen päättänyt luottaa häneen ja olla rohkea. Jeesus oli minulle rakas. En aina ymmärtänyt, mistä hän puhui, sillä hän käytti paljon vertauksia ja minä olen kalastaja, en mikään oppinut mies. Hänen puhettaan enemmän minulle puhuivat hänen tekonsa. Olin paikalla, kun hän teki ensimmäisen ihmeensä Kaanaassa. En ikinä unohda sitä suurta hämmennystä, joka hääväessä syntyi, kun Jeesus muutti veden viiniksi. Hämmennys kuitenkin muuttui pian ihastukseksi, sillä kukaan ei ollut koskaan nähnyt mitään niin ihmeellistä. Tuo kokemus teki minun lähtemättömän jäljen. Enkä todellakaan epäröinyt, kun Jeesus myöhemmin pyysi minut ja veljeni Jaakobin opetuslapsikseen. Johannes ja Jaakob, Sebedeuksen pojat, seuratkaa minua. Minä teen teistä ihmisten kalastajia. Me suostuimme molemmat ja äitikin uskoi, että Jeesus oli Messias. Olkaa rohkeat, älkää vaippuko epätoivoon. Niin hän sanoi, ja niin minä haluan tehdä, ja niin minun täytyy tehdä, sillä minua tarvitaan. Ennen kuolemaansa Jeesus antoi minulle tärkeän tehtävän. Poika, tässä äitisi, hän sanoi, ja osoitti äitiään Mariaa. Nyt minun on oltava luja ja rohkea, erityisesti äitien vuoksi. Sekä Maria että oma äitini Salome tarvitsevat minua. Tuomas. Usko pois, tämä todellakin tapahtuu. Jeesus on kuollut. Enkä enää koskaan seuraa häntä. Eikä meistä kukaan enää koskaan seuraa häntä. Ei enää ihmettekoja, vertauksia, eikä yhteisiä aterioita. Osasiko kukaan kuvitella meistä, että jotain tällaista tapahtuisi? En usko. Vielä muutama päivä sitten kansa hurrasi aasilla ratsastavalle Jeesukselle ja häntä kohdeltiin kuin kuningasta. Ja me opetuslapset olimme rohkeita ja luottavaisia. Miten nopeasti kaikki voi muuttua? Yhtäkkiä Jeesus on pilkan kohteena. Hänet vangitaan
ja tapetaan. Eikä meidän rohkeudestamme ole jäljellä enää ripaustakaan. Täällä me pälyilemme lukkojen takana ja ihmettelemme, mitä on oikein tapahtunut. Minä en enää tiedä oikein mihin uskoa. Jos Jeesus oli Jumalan poika, niin miksi hän ei tehnyt mitään, vaan alistui kuolemaansa? Alan epäillä kaikkia näkemääni. Paransiko Jeesus todella kaikki ne sairaat ja ruokki nälkäiset? Vai olenko nähnyt unta ja kuvitellut kaiken? Vai oliko Jeesus sittenkin yksi niistä silmänkääntäjistä, ihmisiä huijaavista taikureista? En halua, että asia on niin. Mutta en voi sille mitään, että epäilykset valtaavat alaa mielessäni. Ketä minä nyt seuraan, kun Jeesusta ei enää ole? Voinko enää luottaa kehenkään? Ehkä jollain meistä täällä vielä on toivoa ja luottamusta jäljellä. Mutta tällainen minä olen, epäilijä, kyselijä. Jeesus on kuollut. Jeesus on kuollut. En anna tätä ikinä itselleni anteeksi. Minä seuraan sinua minne vaan, vaikka kuolemaan. Mutta minä en seurannut sinua minnekään. Vaan jäin varjoihin piileksimään ja kiersin heti ensimmäisen mahdollisuuden tullen. Milloin minusta on tullut tällainen pelkuri? Olen aina ollut olevani vahva ja rohkea. Mutta tyhmä rohkea. Yritin mennä väliin, kun Jeesusta vangittiin. Minulla oli miekka, enkä pelännyt käyttää sitä, vaikka paikalla oli sotilaitakin. Mutta mitä ihmettä? Vuorokautta myöhemmin. En tunne sitä miestä. En tunne sitä miestä. Aseeton palvelija kysyi minulta, tunnetko sinä Jeesusta? Ja minä. En tunne sitä miestä. Miten voi koskaan antaa itselleni anteeksi? Olisiko Jeesus vielä elossa, jos olisin ollut hänen rinnallaan? En tiedä. Eikä varmaan koskaan saakaan tietää. Mutta itse syytöksestä en tule pääsemään koskaan. Kunpa voisin mennä ajassa taaksepäin ja seistä sanojeni takana. Olla luotettava. Olla rohkea. Olla luja kuin kallio. Ei tästä tule mitään. Mistään ei tule enää mitään. Jeesus on kuollut ja kaikki on menetetty. Valo on sammunut ja jäljellä on enää pelkkää pimeyttä.
lentokohta. Epäreilu, olet pidempi ja vanhempi. Saanko minä heittää vähän lähempänä? Eikä! Älä viitsi, Simon. Sharon on ihan oikeassa. Tästä. Ei, kun vielä lähemmäs. Tästä. Tuosta on jo tosi helppoa. Voit tiputtaa nyt koriin. Joo, Sharon, ei nyt ihan niin läheltä. Tästä. Se on hyvä. Samoin tulee. Nopeasti. Tämä ei voi olla totta. Kyllä, hauta oli tyhjä. Ja näithän sinä sen ihan omiinkin silmin. Mutta voiko hän todella olla ylösnoussut? Sehän olisi ihmeiden ihme. En minä tiedä enää mitä ajatella. No, meidän on mentävä kertomaan tämä opetus. Kuulitteko? Joo! Onko Jeesus ylös noussut? Meneekö kertomaan? Menkää te, minä seuraan noita naisia. Deborah! Älä mene! Hei hei! Mutta Deborah, häitä sun tästä tulemme kotiin niin kauan. Menen vaan, Sharon. Mitä jälkeen? Johannes! Odota! Mitä nyt, Pietari? Haluan sinne haudalle nopeasti. Niin minäkin, mutta en minä jaksa. Voitko yrittää? Haluan nähdä se omiin silmiin. No, mennään sitten. Uskomatonta. Mitä tää oikein tapahtuu? Tämä on ihmeinen ihme. Jopa suurempi kuin se, että sinä jaksat juosta. Laiset puhuivat totta. Hauta on tyhjä. Minä luulen, että kaikki toivo on jo menetetty. Voi meitä epäuskoisi. Emme uskoneet, että hauta voisi olla tyhjä, vaikka hän itse kertoi nousevansa kuolleista 3. päivänä. Kyllä. Jälleen yksi syy, että voisin olla pettynyt itseäni, mutta olen aivan liian innoissani itsesyytöksiin. Jeesus on ylös noussut! No niinhän me taisimme sanoa. Niinhän te sanoitte ja me epäilimme. Anteeksi. No, tämä uutinen on kyllä niin uskomaton, että ei tätä kyllä kovin moni ensikulmalta usko. Mutta ne, jotka uskoo, saavat siitä toivoa, sillä nyt on kuolema voitettu. Minun isäni kodissa on monta asuisijaa. Niin Jeesus sanoi, ja alan vähitellen ymmärtää, mitä hän sillä tarkoitti. Tästä täytyy kirjoittaa muillekin opetuslapsille. Mitä he oikein ajattelevat? Tuomas ei kyllä tai kuulla usko, se on semmoinen pelikulta. Odottakaa. Jeesus on ylösnoussut. Se tuo toivoa. Eikä ajatus kuolemasta kuulosta enää niin lopulliselta. Ehkä vielä jokin päivä näen isänkin, sitten kerran taivaassa. Siihen asti iloitsen siitä, että minulla on juuri tässä ja tänään tämä oma lahjaksi saatu elämäni. Myötä tuntuasi ja rakkauttasi kaipaan. Puodata armosi, anteeksantoasi ja hyvyyttäsi kaipaan.
ystävät, kiitos, että tulitte katsomaan. Tämä oli meidän viimeinen näytös. Ja näyttelijät ja ohjaaja Tarja, seurakunnan äiti toivottaa ja musikantit ja kaikki me. Ja sitten vielä yksi, mitä aina mennään unohtua, mutta eikö niin, että nämä lavastet on ollut mahtavat? Tapio Rantanen, iso Oikein siunattua rauhallista pääsiäistä teille. Jeesus on noussut kuolleesta. Ilosanomaan tullut. Kiitoksia. Hyvää päivää.